Baby girl, tuu mä mistään gamein, tavoitteen menestyy, ei ole feimi. Baby girl, meidän elämä muuttuu, älä huoli, mä vien sut kuuhun. Never muuttuu, jää. Yrittää testaa mun hermo, ei testaa vaan jää, trilla ei stressaa. Lil bitch pojalle leffaa, hakee rooli ja sen tekee vaan ekstra. Kulosaari. Viimeinen asema ennen B-vyöhykettä. Last station before zone B. Last station before zone B. Mikä vittu zone B? Mikä B? Vente. Walla! Natsa! Bro, tää ei toimi! Valo mulla alkoi lagata, vente, venatkaa! Mulla ei lagaa, vittu, tuu! Tuu, vittu niin hito! Valla jotain meni mun silmään! Mihin me käännetään? Voidaan tästä oikein, oikein. Vena! Jäi, ota sitä. Levitä. Tää idea on bangeri. Next level. Dejen! Yo, what's up? Join us, kamit oikeesti. Thank you. Ha? Mitä teette? Kuunnelkaa. Tää on slip and slide, ok? Pistetään kaksi pressua tälle, pistetään vaan saippua ja vettä, eiks niin? Sit meillä on nää, sit tossa toi pallo, sit me yritetään potkasta maali. Vala tää tulee olemaan bängeri. Missä on vesi, bro? Missä on maali? Mennään safkaan. Mennään safkaan, missä on tää juttu? Tää oli hyvä idea. Käytä safkaan. Maali tulee! Hei, Jahje! Ei, voit venatkaa! Venatkaa mua! Kuppe! Venaa mua, mä kun mest... Ai, mulla ei se ole kenki! Kuka tää on? Sasa? No, tää on Amar. Perä! Onks teillä biisillä nimeä? Mutta mistä biisi kertoo? Ei mistään. Herra, tää kertoo jostain, puhu! Se kertoo sit, kun tässä älä. No vittu, ja aika ties, mä puhutaan yhden muijan kaikse, niin? Aie? Siis mä olin tälle, joo, mä tykkään sun tälle, vois mielessä kuuhun täällä. Oh vittu hiljaa. Sitten enää antoi sama energiaa, se mä olisin, hei fuck tää mimi, mä alan hankkiin rahaa. Tää oli aika kova, jatketaan. Don't get mad, that's the truth, yeah baby. Kerro mulle, miks sä leit. Tää ei se oo niin paha, mitä mä kävasin. Nyt ehkä tää paris. Niin paha? Mulla tää on vittu kova. Mä oon rehellinen sulle. Rehellinen, jos tää ei oo kova. Tää on vaan pieni pieni. Kova, tää on kova. Mä oon rehellinen. Rehellisesti tää ei oo oikeesti hyvä. Näet sä valikko, kuka sä vaan kiel? Sä pelaat TikTok futissa puhut. Mä en saa mitään selvää, mitä sä sanot. Miten sä et saa selvää, et sä osaa suomea? Okei, mut sä... Mitä? Sä tulit just suomea, eikö se mun vika? Sä pystyisit parempaan. Mä heittää, mut sä pystyisit parempaan. Äijä, toi on isoin tuottaja tällä hetkellä. Kuka? Ministeri. Ei toi äijä. Joo, se on tuottanut Killaa, kaikki nää isot artistit. Herää, Killaa! Se on Wallahti, ette tiiä. Bro, tietääks toi luut on? Kuka noista? Se, kello toi Liila. Kaksi on ykkönen listoilla. Mitä mä kuulun? Sitä te tiiä? Tuossa tuli pöntä. X. Okei, me tullaan. No tulos. Moi. Tässä on ne frendit, kenes Omar ja Dion. Moi. Onks teillä mitään biisejä valmiin? On biisejä. Pari, mutta ei tiedä, mitään kunnolla tiedä. Okei, jos te olette kiinnostuneet, niin meillä on tänään semmoinen tapahtuma, se nimi on Pop Open Mic. Että sinne voi tulla esiintyä, sinne voi tulla just runoille ja kaikkeen. Niin, ja onks se missä? Se on Fontanassa. Mikä on Pok? Okay. Ai sä otitte Pok? Se on vaan lyhenne People of Colorist. Jep. Me tullaan sinne. Nää siellä. Me tullaan. Teissä on valmiin. Moikka. Äijä. Vittu sä meet tekemään. Bro, mä oon teille molemmille niin hyvä tilaisuus. Toi biisi on kunnon. Toi biisi on banger. Ei, Bena. Eli en se saippua futis, mitä te lupasitte. Oh, vittu hiljaa! Mun mielestä teidän pitäisi mennä tuohon ineen. Alice, joka järjestää tuon Pok-tapahtuman, tuntee ministerin. Right. Ja ministeri tuntee Luulin. Ai niin mä en vieläkään hiffaa, ketä ne edes on? Oh my god! Mä saatan vitusti hyötyä. Sä tarvit tietää, sä tutustu siihen. Kuuntele, koko Suomi tuntee noin. Right. Se ei ole väliä, että tunnet sänne.
Ollaan nää oikees, Veli. Mä sanon sulle. Koska mä sanon sulle, että sun pitäis ryhdyttää. Ei sun tehty kunnon hiffat sä. Me voidaan hyötyä tosta ihan vittuna, me kaikki. Saat rahaa, sä saat kaikkea, bro. Ja mainet. Ai ja haluut sä oikeesti olla vuoden päästä vieläkin puhaksessa? Joo, no on fiilannut mä sillä lähtee, kun mä oon ollut junnu. Toi biisi, mä oon rehellinen, mä oon sun broidi, miksi mä kusettaisin sulle? Se ei oo niin hyvä. Kuuntele, ihan vitun sama. Oot sä Ines? Mä oon Ines 100%. Please. Meidän takia. Sä Ines? Oot sä Ines? Aie. Aie. Tässä tulee Leija. Sähän pitääkö se olla ihan kansainvälinen? Siitä pelataan MM-kin. Tulukaa, tulukaa. Joo, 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 huumoria, huumoria. Rokaa nuoriso letkua vähän. Rokaa letkua. Me äijät kastele mut. Onks toi roskaa? Ei, ei, ei mitään siis mehän piti mennä pelaa futis tälle, mut joo, jengi saa. Me ollaan menossa keikkaa tänään. Mikä keikko? Pog open mic. People of color, people of color. Toppi sen tänään. On vittu hiljaa. D.O.C. Ton mä tiiä. Hei, ketkä aiku esiintyy siellä? Omara Dion. Assi. Mitä sä esimit? Mitä sä reidät? Se on people of color, se ei oo color. Mitä sä reidät? Ei oo color. Se on vähän tumma. Tumma sisään. Suomu, nää puolustaa. Äijä, sä pääset. Menti, mitä vi... Hei! Hä? Lopeta! Mun vituttaa noin vesi äijä oikein. Moi pomot. Mä just lähes, sori. Ei me olla tulos tänne. Mä tulin vaan hakemaan mun takia. Ah, okei, okay, nähdään. Muuten, paljon ne jeesit maksaa? Liikaa. Mitä sä meinaat tuolla? Liikaa. Mitä vittu tahkoa? Sulla on varaa noihin enimmäisiin. Meillä on tänään keikko. Millainen? Open mic-keikko. Tiimi täällä räppäreit. Pitäkää hauskaa. Onne siihen. Lähden. Moikka. Tiana, muuten millainen se keikko olis? Se on vasta 9. Meillä on hyvin aikaa. Hui, kun mä lupasin mun serkkulle, että me mennään sinne kentälle, tiedätkö? Kyllä me ehditään, jos me lähdetään kohta liikkua. Okei. Okay. Mennään. Kuka serkku? Tahir. Se muutti stadin vasta. Se on hyvä tyyppi, sit kun siihen tutustuu. Dono Montana, Kokkolasta. Mä en tietysti huomasi, että mitkä vaatteet mulla on päällä. 1.5. 2K. Kello 50. Toinen puoli. Pari toba. Tasku täynnä flyys. Eikö sun nimi ollut Daher? Mikä Daher? Se serkku sanoo niin. Eikö sun? Mikä Daher? Eikö sun? Onks nää mun faija? Onks tää mun äiti? Ei. Noni. Näin saa kutsumaan Daheriksi. Sä saat. Chill, you know me? Okay. I give it. Mä oon Dono Montana. Mä en tiedä mikä Daher. Ellei se on mikään poliisi, eiks niin? Ihan hullu porukka stadis. Mut tuli vaan tänne tekee skidin rahaa ja ostaa vähän vaatteita ja näkee pikku serkkuu. Ei vaatteeks se minun meinaa? Lähellä. Ihan miten vaan. Kokkola. Jatka vaan matkaa, kiitti. Lopetais, toi on niin noloa. Sorry, mut don't worry about it. Miks sä oot täällä? Tää, kaikki hyvin? No Dono Montana, mun Kokkolas. Mitä sä kuuntelet, Brody? No, mä kuuntelen mun ja toi Omarin biisiä, meillä on keikka. Biisi? Teetkö biisiä? En siellä kunnolla mitään, en ole vielä drogannut mitään. Mistä on skidi tekee, hiffaat sen meidän? Mä tunnen sieltä, että sinun täältä porukkaa, hiffaat sen. Yeah. Mä voin fiksaa sut ja sun porukka hyvin. Manageri of course, eikö niin? Yeah. Mä en ikään. Sä olit itänsä, eikö niin? Joo, Brody. Dahir. Dono. Me mietitään tosta myöhemmin, eikö niin? Oh, ei, voiko teidän vuotta, teillä on keikka tänään? Hei, no niin. Me mennään tosta käänsiin. Mennään. Surfeinen kiinni. Mis Rosenne nää? Ne ei harhauttaa niitä. Herra! Kuuntele, mä pitää maksaa sitten niitten kaa toi shittilitti. Mä oon faita jotain kaa. Sano sulle vittu näistä vaatteista. Vittu hiljaa, tää lähtee veden. Sä et koskaan kuuntele. Tossa on vessa, mä voin no pestä nää heti. Oon vittu hiljaa, sä puhut liikaa. Thank you.
Kaks minä. Mitä ei lähetä? Oh my fucking god, tää vaan pahenee. Vittu! Voidaan pois ottaa. Pistä se vyötärö. Oot sä varma? Joo, nuppe. Tälle. Tästä vaan. Noin. Oot sä varma? Joo. Noniin, yes. Backs, kaks neljät tekes backstacks. Ysi kaks repan HKI. Tipu din äi UAV. Sanna on pehkin pan ja up. Suomaa mä pelkin ysi kaks. Vaksine äs on uu. Sori veitsi back over you. Baby girl tunnen star gaming. Tavat on menesty way all famey. Stack out action ku JC. Watch mun life on bracy. Baby girl me elämä muuttuu. Ala huo liima vie sut kuuhu. Playing around. Haluun back in enkä haluun sen now. Pajas conmigo piensas que estoy down. Trappikisaa. Voitko kertoa vähän lisää? Se on meidän vuosittainen kilpailu. Se on uusi hyvä mahdollisuus sille tekijöille. Info löytyy Facebookista ja pääpalkintona olisi 5K ja studioaikaa. Hyvä keikä äijä. Hei, anteeksi. Mä haluttiin vaan kysyä siitä kilpailusta. Miten pääsit siihen ineen? Musavideo perusteella. Ai mikä? Et tiedä mikä on musavideo. Don't worry about it. Kyllä me riittää musavideot. Meidän pitää valita vaan paras siffa, et se. Mikä tää teidän porukan nimi on? Big Booties and Banana Shakers. Vähän erikoinen nimi, mutta skidi swingi siihen. Okei. Okay. Laittakaa DM, man. I got you, man. Hieno auto, by the way. Kiitos. Mikä vitun Big Boys, banana, miksi sanoit mua? Äijä tuli paskin, missä nimissä Jusse Paskin. Baby girl, tuu namistaa gaming, tavoitteen menestyy, ei ole feimii. Stakkaa reksi niinku JC, YG mun life on bracy. Baby girl, meidän elämä muuttuu, älä huoli, mä vien sut kuuhun. Kuuhun, never en muutu. Muutu, never en muutu. Otan bagin over you.